Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä arvon katselija. Tervetuloa Merkkarin striimipelailun pariin. Tänään pelataan Mass Effectia. Näin. Lopettakaa saman tien. Hei, pitikö mulla laittaa muuten alertit pois mutelle? Mä itse asiassa teen sen, koska tuossa löytän dramaattisia. Ehkä mä laitan ihan tauolla. Noin. Tulee dramaattisia draamahetkiä. Nyt mun OPS sieltä taka-alalla. Dramaattisia draamahetkiä, niin on hirveän kiusallista, että on jäbäk. Että tulee alertit. Viime kerralla mä tos kattelin, mitä me tehtiin 4 kuukautta sitten. Meillä oli Citadel-kierros menossa. Ja mä päätin, meillä löytyy assignmentista Missing Marines, mutta se ei oikeasti kiinnosta ketään. Recon tiimi pitää jostain löytyä kyllä. Artemis Tau-klusterista. Spartta-systeemistä. Mutta mä mietin, että me voitais nyt lähteä tekemään päätehtävää. Ja Race Against Time. Se ei kiinnosta ketään. Mä mietin, onko Ferossi vai Virmir? Chatti saa päättää, kumpaan mennä. Firmware. Onko melkein lopetti mun ME-pelaamisen? Onneksi jaksoin, koska 6 kautta... Siis eihän se ole mitään ongelmaa siinä makossa. Eikö nyt mä en halua triggeröityä liikaa, mutta eihän siinä oikeasti ole mitään ongelmaa. Sä laitat hiiren suuntaan X ja painat tuplaveet. Sitten se vähän pomppii, sä painat spacella, että se raketit tasapainottaa sen. Ja sitten se vaan kiipeet pysty suoraan seinään ylös ja parkkeeraat. Eihän siinä ole mitään ongelmaa. Nyt en ymmärrä. Nyt en oikeasti ymmärrä kyllä. Niin, kumpi olisi tarinallisesti, me ollaan Noveria hoidettu, niin kumpi on tarinallisesti fiksumpaa tässä vaiheessa, Virmire vai Ferossi? Chatti hiljeni. Aivan täysin. Aivan täysin. Mutta joo, mainitsepa nyt Elden Ring, niin 17 ihmistä kirjoittaa loppuratkaisu. Mainitse nopeata Elden Ring, jossa... Hei, ootsä käynyt kattoo se susi siellä, teet emoten siellä. Ferossin pelaan ite ennen Virmiren, sit mennään Ferossiin, eli Geth Attack. Investigate Feroz to see what the colony was attacked by Geth. Ei mitään, lähdetään back to the Normandy. Presidium technicians are struggling to understand why a computer system catastrophically overloaded. Jotka vihaa makoa ei tajua käyttää laittaa hiiri kääntämistä pois päältä asetuksista. Silloin se on semisti syöpää, mutta kääntää makoon sinne, missä turretti on. Ei se ole silloinkaan ollut mitään. En kyllä ymmärrä vihaa makoa kohtaa. Hauskaa. Niin, se on mun mielestä nimenomaan hauskaa. Se on hauskaa. Se lentää ja menee balls in the walls. Menee. Onko me skannattu tuo, mikä nopea kattoo? Kyllä mä uskoisin, että on skannat. Sehän on niinku älytöntä hupia. Mä niinku voisin maksaa jo niinku Linnanmäen rannekkeesta. Tai Linnanmäen rannekkeen verran rahaa, että mä pääsin vaan makolla ajelemaan ympäriinsä. Hiiritähtäimellä, että se lentelee pitkin pois. Welcome to the Normandy. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Nyt on aika kovalla volume kyllä. Kaikki makosta valittavat pullamössö sukupolvee, joku pelaa vain Hupi From Software-pelejä. Täysin samaa mieltä. Onko volumet liian kovalla nyt? Pitääkö mun mikseröidä niitä vähän pienemmällä? Mä laitan ne takas 20. Jos tää peli ei kohta kaadu tän alt-täpäämisen myötä, niin se saa sitten jatkaa. Jatkaa olemassaolo. Joo, toi kohta on kovalla, koska mä en tiedä oikein mitä ääniä nuo, mutta... Pidetään mikseri 20. Luoja tää senssi on muuten. Tää oli tosi raskas tää senssi, vaikka mitä tekee. Mako parempi kuin Elden Soul, se on just näin. Se on just näin. Joku galaksimappiin vaan kuule hypätä. Gdish! Message coming in. Goddammit. Patching it through. Goddammit. Commander, Miss Al-Jalani's story on you just aired. She shouldn't have ambushed you like that, but you handled it pretty well. Oho, ja tuo nykäsy. Mä sain kuin achievementin kanssa. I did the best I could. We had differences of opinion, sir. I hope she at least believed my sincerity. Niin.
You handled yourself pretty well, Commander. She came across like a raving idiot. There is one other matter, however. The Citadel has been trying to play down Saren going rogue. It makes the Spectres look bad. Your mention of him was politically inconvenient. Like I care, oikeesti. Ja nyt mistä mä välitän on tää larkkuevesi, joka on kylmää 24 tuntia ja puhdasta, koska korkissa oleva UV-valo ansio. Sure ei mä sitä halunnut painaa! Mä halusin painaa sen side, neutraali vaihtoeho. This comes from the Joint Military Command. I won't keep you any longer. Fifth Fleet out. Hack it out. Mitä helvettiä? Aivan käsittämättä. Eri keepille, hei kiitoksia 11 kuukaudesta. Meillä on alertti tällä hetkellä pois, koska nauhoitan YouTubeen tätä. Ja tähän mennessä muutenkin ollut alertti pois tästä aina. Ollaan nauhoiteltu. Kiitoksia paljon. Käydään tuossa tauolla. Taulun läpi noita. Hittu, mun piti ottaa se neutraali ja se jostain syystä hyppäs tohon Renegade-vaihtoehtoa. Niin mitä mä pidin Ferozille? Olenko mä käyty Herkuleksessa? Hack it out. Normandy out. Milloin larkues? Kasella nyt taas. Normandy, this is Alliance Command. Lopeta. We're detecting your presence in the Attican Beta Cluster. One of our surveillance drones was gathering intel on Geth activities in the region when it was spotted and shot down. You need to go groundside and recover the drone's data module before the Geth find it. Selvä. Me tehdään se. Vitu haketti, kun soittelee joka välissä. Mä syrväyn tän mestan kyllä. Heavy metal surveyed. Hyvä. Katsotaan sieltä Eletania. Okei, sinne pitää ländää. Eli se on vissiin se, missä on se juttu. Suited. Go get it, Shepard. Survey tääkin. Medallion recovered. By scanning suited, you discovered large debris field in a geosynchronous orbit. Chief Engineer Adams conducted several detailed sweeps of the area and detected a few items of interest, including League of One medallion encased in lead molding. All right. Hyvää työtä, Ashley. I'm definitely not a racist, Williams. Sinne! Eletania. Level 1 toksikki täällä kuitenkin kanssa. Toxic Hazard, näinhän se taisi olla. Tiedätkö te, hei, uutta herkkua maailmaan. Musta on tullut, siis musta tuntuu, että iän myötä mä oon ruvennut vähän leppymään, mutta salt and vinegar chilipähkinöitä. Jostain syystä tää salt and vinegar on se on ruvennut hiipimään mun makunystyröille. Niin, sponssistriimi maraton. Larku antaa rahaa sulle, että sä striimaat, kunnes pullon vesi lämpenee. Eli kun tapahtuu, se lämpeni ikinä. Joo, ei vedä pussillista näitä ollenkaan. Alli oli oikein loistavaa. Vähän Mass Effectiin 4 kuukauden tauon jälkeen. Elikkä, me ollaan biottinen mastermind. Me tarvitaan Tali tänne. Siis mun mielestä Talia, joo. Talia Garros. Täällä on kuitenkin gettei todennäköisesti. Niin me lähdetään tällä. Mä katsoin, että sillä on joku eri armori, mutta ei sen. Täällä mennään. Tuli terveistä parhaat pähkinät, siis kieltämättä ihan hyviä. Ja sit niinku ne isot sipsit, niitten se salta vinegar, se on ihan vitu hyvä kyllä kans. Mä oon ruvennut jostain tykkään nyt salta vinegarista. Jarmo oli oikein loistavaa kans. Kukaan muu ei vihaa hauskuutta niinku videopelaaja, paitsi ehkä PC-pelaaja. Vitu videopelaaja. Kun mä pääsen makolla ajelemaan, niin fiilis on... Jep, just tää. Okei, karttatilanne on se, että me ollaan tuolla. Takana on kysymysmerkki, kiertää näin, tää musta tuntuu. Vähän tohon sun. Laupias tolpalle kanssa tervehdys. Sä laitoit jonkun aikaisemman viestin, mutta mä... Oho! Aukesin vahingossa. Missasi ihan täysin.
Paras viinietikkasipsi on heittämällä oikean fiini Lady Claire. Pieni, mutta sitäkin makoisampi pussi. Siis joo, nuo oikean on, niillä on ollut hyviä sipsejä. Mutta se on just vaan harmi se, että on niin pieni. Siis kun mä oon vähän lihava, mä tykkään syödä paljon sipsiä. Talikarruskombo koko trilogia ja jep. Mä haluan ihan tarkoituksella vähän vaihella juttuja, koska ensinnäkin mä taisin muistaakseni ekan läpipeluun pelata aika pitkälti Talikarrus. Koska siinä on mun mielestä kaksi parasta hahmoa tässä. Kaksi parasta hahmoa. Ei. Space. This is the surveillance drone. But where's the data module? Sepä. A monkey-like creature seem to have made of with the data module. Vittu apin. Oh, this will be fun. Apin amazing. Tai. Ei ole vielä mitään romanttisia suhteita. Ei. Mä todennäköisesti tota Liaran kanssa rupean, koska tässä on mä tänään aamupalapöydässä nimenomaan puhuin tästä. Monkikoloni nyt oikein kämppä täynnä. Puhuin tästä Harry Potter systeemistä. Shepardi on niin kuin se on niin kuin Harry Potter. Tali on niin kuin Hermione ja Garrus on niin kuin Ron Weasley. Ja Harry Potter ei missään nimessä voi deittailla Hermione, koska Harry Potter on se solo survivor. Ja hänen paras ystävänsä Ron totta kai deittailee sitä naista, koska se vaan on niin. Joten sen takia me ei myöskään deittailla Talia, koska Talin ja Garruksen rakkaustarina on todella kaunis. Se on kaunis, saa mun sydämen sykähtelee. Kattokaa nyt, siis oikeesti tää on parasta ja hauskinta ikinä tää auto, kun tää vaan lentää. Voi vaan aamupala pöydässä puhua siitä, ketä videopelihahmoa mennään panna, jep. Se on just näin. Tiedätkö, mä olen male gamer. Ja mä panen, ketä mä haluan videopelissä, en oikeesti. Niin tää, koska mä muistan, kun Tikru puhui sinne pelailussa koko ajan niin näistä apinoista, mut sit niitä ei koskaan. Voinko mä ajaa noitten päältä? Hyökkääkö noin kimppu? Hei apin. Pitääkö mä? Oh god. Sitä jokainen apina tutkia käsin. Ei oo totta. Toksikin nousee täällä kovaa kyllä. Täällä ei tainnut olla. Just lead the way. Joo. Yhdellä näillä apokeja. Okay, mä menen hetkeksi ottaa happea tänne. Saada hasarilla. Ja voinko mä nyt ampua näistä hengiltä? Mitä jos pelat naisilla? Mä en ole koskaan pelannut, mutta kyllä mä edelleen mun mielestä Garruksen ja Talin story on sen verran hyvä. Se miten se hiljalleen rakentuu ja en tiedä hiljalleen, mutta just kun ne sit sä spottaat, niin siellä kalibroimassa ja ne onkin armori kiinni toisissaan, kun ne on vähän siellä pusutellut. Ja se on mun mielestä tosi sellainen hellyttävä. Hellyttävä, niin mä en halua tulla siihen väliin, mä en halua millään tapaa. Mut sit on fakta, että tässä ei mun mielestä hirveän paljon mielenkiintoisia mieshahmoja kyllä oo. Se on ihan sellainen olemassa oleva fakta. Pitäisikö mä lähteä vaan suoraan pohjoiseen tosta? Tuon, jos mä edelleen pian tän kulman. Et. Siellä on Garrus, mikä on niin kuin 12 mielenkiintoisen miehen arvonen. Sitten se on Jaakoppi, joka ei oikeasti kiinnosta vittu ketään. Siis Kaiden mun mielestä on ihan ok hahmo kyllä. Mut sit kun Kaidenilla on vähän sama rooli mikä Ashlillä. Et se on kakkosessa aivan sivuosissa. Ja se on tosi kusipää siinä. Ja sit kolmosessa. Niin kuka haluaa deittailla miestä, joka kuolee? Kuka yleensäkin haluaa deittailla ihmistä, joka kuolee? Koska sit se on se menetyksen tuska siinä. Ei sellaista kaivata tässä vaiheessa. Mut Hein on tosi hyvä hahmo kyllä kans. Aha, no niin, näin. Miksi kaikki pitää ensin koittaa murhata? Koska ihmiset ja kolonis... Ui saatana, ehtii melkein apina perheen päällä. Apua, varo apina! Varo! Se kuoli! Niin, se itse tuli pyörän alle. Ei meidän vika. Hetkinen. Fun fact, me kaikki kuollaan. Totta, se on kyllä valitettava. Valitettava fakta tässä.
No en mä tiedä, ikuinen elämä ei kyllä mun mielestä kuulosta loppupeleissä hirveän kivalta. Mua nyt vähän harmittaa tuon yhden apinan puolesta. Se valitettavasti jäi sinne renkaan alle, mutta... Mutta tää apua... Älä ota asetta esiin. Lopeta saman tien. Voitko lopettaa? Nyt meidän täytyy mennä kiireellä tonne autoon. Millä tää juoksi? Spacesta. Mistä otti? Eiku F. E, G. Älä heitä granaatti. Me auto. On romanssioptioita, jotka... Ne on vähän sellainen... Niin ja näin. Mutta on kyllä ne kantaa loppu koko peli. Merkkari dummais kaikki deitit, jolla syö. Vähän ikävästi sanottu, mutta... Mut... Ehkä mä olen sit vaan hirveä kusipää, mutta jotenkin tuntuis hirveän... Kyllähän, niin. Tavallaan, että jos sä tiedät, että ihmisellä on vaikka kuukausi elinaikaa, niin onhan se tosi ikävä rakastua häneen siinä vaiheessa. Totta kai se on hirveän mukavaa, että jos hän rakastuu suhun ja saat sitten hänen viimeiset aikansa, niin tarjota sitä parasta mahdollista, että hänellä on rinnalla sitten loppuun asti joku, mutta itsehän siinä yksin jää. Mistä tää otti holsteri? X, Z. Jes, hyvä. Ei. Todellakin. Mut pistitpä minut pahan bussin eteen, mutta valitettavasti. Kuka se kuollut? Tai mihin se katosi se ruumi? Ehkä se ei oikeasti kuollut minnekään. Okei, se ei kukaan näistä. Nämä on kaikki tutkittu nämä. Koluttu nämä apinat. Toivotaan, että se oli joku lusmuriapina, joka ei ole yhtään tehnyt mitään tämän yhteiskunnan eteen. Merkkari on 20 vuotta naimisissa, sit saa tietää, että sen partneri kuolee syöpään, niin samana päivänä lukot vaihdettu ja kamat dumpattu ulos. Sen ultimaattinen ghostaus. WhatsAppista ei vastaa enää. Hei, se on hieman eri asia. Se on hieman eri asia. Siinä vaiheessa ehdottomasti niin olen loppuun asti rinnalla kyllä. Vaikka tilanne on surullinen ja ikävä. Mutta joo, näin. Saatiinpa musta nyt taas pahan näköinen tyyppi yhtäkkiä. Out of nowhere. Just on toivottu Eldenin lampaan surmasta, niin voi mennä ja tappaa avaruusapina. Hei, nyt oikeesti. Nyt tää jotenkin otsikoidaan silleen, niin kuin, että suomalainen suoratoistaja vihaa naisia sekä eläimiä. Katso klippi. Ajaa apinan päälle ja... Hän ikinä deittais tollasta. Wow. En oikeesti mä en ottaa... Siis korkeintaan jossain niin kuin sellaisessa isossa joukkotaistelussa, missä oli vaikka lohikäärme, niin se saatto kärventää yhden lampaan. Siellä menee noin viikon ja muuta. Vihaa naisia apinoita, pitää niitä samana asiana. Katso video. Okei, se on ehkä... Voisiko sulla tää? Unohtakaa kaikki. The monkey doesn't have the module. Hei, miksi otit aseen esille? Onko joku näistä apinoista aggressiivinen? Mitä kontakteja täällä on? Pitääkö mennä tuonne tunneliin? Mä menen nopeeta makon kautta, mä saan hazardit nollattua. What if you went to heaven, but God said, the monkey doesn't have the module? God damn it. Oi varnappi. Sit mennään. Mä menen käymään tuolla tunnelissa. Otan tähän se... Nyt täytyy muistaa, että tässä meillä on 4 kuukautta pelattu tuo Insanityllä. Mä en muista yhtään, miten tämä peli toimii, joten katsotaan, miten meidän taistelut menee. Sukelletaan tän. Neepenille oikein loistava kanssa. Oikein loistava. Tervetuloa Mass Effectille, jännittävään maailmaan. Loppuun asti rinnalle, miten kauan se tässä menee. No nyt loppuu Väinöläinen tollanen samantien.
Chatti onnistunut taas. Tikkru, sä olit itse siinä, kuka sait mut näyttää tosi huonolta. Tää oli saa monkeita. Hei, do you have the module? Discover. The monkey doesn't have the module. Tohon väliin ei. Yes. Katana 7, Volkov 7, Gladiator 7. Tää on kaikki jossain vaiheessa, tsekataan taas meidän gearit kuntoon. Mitäs täällä hostile monkeys? Mä muistan, että me taitettiin saada meidän ensimmäinen master gear, eikö ollutkin? Oliko jopa tuo haulikko ehkä, olisiko se master gear? Katsotaanpa jopa meidän squadista, meillä on muuta leveleitä myös. 6 pointsia leveleitä. Ja vielä paras Mass Effect. Tää on ehdottomasti kyllä, on samaa mieltä tossa. Elikkäs. Damping. Mikä oli damping? Pitäisikö mä heittää advanced dampingi? 3 pointsia. Eikö sä käytä pistoolia mun mielestä? Vai haulikkoa? Me päästäis melkein tonne karnageen. Shield boosti voisi olla ehkä ihan ok kans. Me saatais suoraan advanced shield boosti. Toki hackingkin voisi olla ihan kiva. Decryptingiin sitä ei tarvi. Mekanisti on täysillä. Tää anteeksi, makiinisti. Master Marksman. Olisiko mä itse asiassa voisin sulle avata ton shield boostin tosta täysin? Sitten meillä löytyy Garrus, jolle ei yhtään pistetä. Sitten on John Shepard, jolle ei yhtään pistetä myöskään. Miten me ollaan rakennettu tää tyyppi? Ihan täysillä. Aivan täysillä. Store discounttia, kun saatais lisää. Sitä kun saatais lisää. Pikkasen katsotaan equipmenttia, koska meiltä löytyy... Joo, eli Master Gear, Spectre, eli Assault Rifle Master Gear. Kyllä. 5/5. Hulikko saatiin uusi. Sekin on Master Gear. Pistoolikin on Master Gear. What the fuck? Sniperkin on Master Gear. Grenadeja ei oo kyllä. Sitä ei tarvita. Onko meillä parempi armoreita? Ei varmasti oo. Meillä on aika hyvä tuo meidän armo. Haluaisin Phoenix. Eiku on yksi, mä haluaisin edelleen, koska se on N7 armori. 5/5. Pitäis kyllä saada sitä ME2 jatkettua Georgi RR Romiasikin. Pitää kovin otteessa. Se on kyllä ällöttävä peli, se pitää tolla. Katsojatkin on Master Geari, ehdottomasti. Tähän menee todella hyvin. Me ollaan siis ihan niin kuin endgameissa. Armori, sitä me ollaan vissiin hakemassa vielä. Apina. The monkey doesn't have the module. Ei tarvi katsoa näitä. Mä voin tiimiläisille antaa niitä jossain vaiheessa. Mutta meillä itsellä taitaa olla mun mielestä yltäpäältä Master Gearia. Kelatkaa pelata tää Renegade, ne ampuu nää kaikki. Ampuu nää kaikki apinat täällä. Kuka helvetti tekee? Ampuko Tikru, kun sä pelasit Renegadeillä? Oot sä pelannut Renegadeillä? Oot aivan varmasti. Ammuiko sä kaikki apinat? Koska mun mielestä iljettävä. Shaisu mulle kanssa oikein loistavaa sinne. Tervetuloa Mass Effectiin. Ja Sigdu, hei, iso kiitos sulle, kuule 6 kuukautta. Pussipää perheessä. Meillä alertit on tällä hetkellä tauolla, koska mä nauhoitan tää samalla YouTubeen. Käydään tuossa tauolla läpi, mutta iso kiitos sulle. Hei, mukava nähdä sua. Mitäs kuuluu? Ota hopea pussi sieltä. Nice! It's a miracle the data module is still intact. Todellakin. Joker should be able to transmit this info to Alliance Command. Ja takas siis. Sit lähetti. Onko tänne nyt tullut aseistettuja apinoita? En kommentoi. I smell hostile monkey. Meillä on sniper käytössä. Itse Shepardin silmät on. Toinen kattoo ylös ja toinen kattoo alas. Pitääkö... Pitää...
Pitääkö paikkansa? Ei voi pitää paikkansa. Järkyttävä tilanne. Miten Shepardin tässä käy? Tuolta me näytän joka when you not, but she keeps sucking. No niin. Taas. No niin, sitten lähdetään katsomaan. Onko mulla siis, voiko sä vaihtaa sen? Eikö tää on Garrus? Mitä helvettiä? Mä oon täällä alhaalla. Garrus ottaa, ota vaan. Hitto tuli kyllä. Ne vaan sulaa. Täytyy muistaa se, että me ollaan biottisia mastermindeja. Eli me käytetään lifti. Kudish! Ja sitten joku tuota backseattas, että siihen kun käyttää nyt warpin. Niin se räjähtää. Kudish! Ehkä. Niin se meni. Se menee tuolla, mutta onko se kuollut? Tää muuten tulee päällä, mun on pakko heittää se. Kudish! Ja tässä vaiheessa mä edelleen haluan muistuttaa sen, että me pelataan Insanity-vaikeusasteella. Mut elämä on vaan helppo. Uhui! Elämä on vaan helppoa välillä. Liiku! Garrus! Siellä on sniperi, mene sinne. Noni. Nyt on meikä aika ottaa myös Master Sniper. Näin. Aivan käsittämätöntä. Tali mene pois. Vittu tää on kyllä. Ei oo mitään järkeä niinku, siis sit kun Saren tulee meitä vastaan, niin se on kusessa. Nice. Hyvää työtä koko porukalle. Mun mielestä me sodittiin hyvin. Ei! Sota jatkuu vielä. Okei. Okay. Sinne. Mä haen täältä vähän vauhtia. Pääsinkö mä täältä kiertää? En todellakaan pääs. Miks mä en pääse? Onko tässä joku jumi? Okei. Mä ammun. Miten on jotenkin nyt niin oudon tuntu? Jotenkin nykivä. Onko tässä olla... Okei, mäpä itse asiassa otan ohjaimen irti, koska musta tuntuu, että tää jotenkaan ei tunnu, tiiätsä, niinku... Joo, heti on parempi. Okei. Vinkki, ottakaa ohjain irti. On mun tohon. Koska ei kyllä tää edelleen. Tässä on vähän tällaista konsolimaista tavalla, että ei ole ihan raw inputti ehkä kuitenkaan. Ja nyt sinne jäi tuo komento. I'm here if you need me. Minkä takia sinä nyt takia, että paino A-ta? Ei oo A-ta, no on space. Joo. Tota, chatti, ei kannata ottaa ohjainta kesken kaiken, koska... Nää katos nää jutut. Mun mielestä vähän ikävää ehkä. Joo. Me varmaan joudutaan louda. Se on sniperi. Se onneksi suli kesken kaiken. Joo, älkää ottako ohjainta irti kesken kaiken. Onko me saatu tallennusta? Onko me tallenta? Mä otan tohon ton quicksavein savein päälle. Save game. Yes. Ja tota, mä joudun varmaan käynnistää tämän pelin uudestaan. Älkää ottako ikinä ohjainta irti. Mä joudun käynnistää tämän pelin uudestaan, koska mulla ei toimi mikään. Nothing works, Commander. Pitäisikö mä tää launcheri sulkea koko? Ei tarvi sulkea launcheri. Resume. Ohjain syttyi tuleen ja sain häädön asunnosta. Älä laita mulle. Don't at me. Sä jäät nyt yksin tällaisessa kanssa. Koko ajan semmonen ylilataus, mutta samalla väsyttää vielä iltavuoro edes. Tuo on kyllä hirveä ikävä juttu kyllä. Meet sänkyyn, mutta sä oot ihan liian vireissäs vielä ja aivan liian energinen, ettei siitä tule yhtään mitään sit nukkumisesta, mutta sit samaan aikaan väsyttää tosi paljon. Tuo on kyllä aivan perseestä. Sirenit huutaa kivasti. Kuinka moni meni paniikki? Voi vittu, mä sanon teille chattikohta. Saako nyt panikoida, kun uutista ei varoittanut sitä joka kuutosta? Vittu, me ollaan 40 vuotta kuunneltu nyt sireeneen. Niin what the fuck? Jengi on aamulla vaan silleen. Mä medical kit.
Nyt tää toimii kuin junan vessa. Tässä oli tämä jakso, ei ikinä ole. Vasta puoli tuntia nauhoitettu, niin hätää. Voi kun Tikrukin nauhoittaisi tunnin mittaisen jakson, kun nuo puolen tunnin jaksot loppuu niin nopeet. Loppuu niin nopeasti ja lyhkäsen. Yksi pähkinä sitten mennä. Tässä sen Sigdulle he kuuluu, by the way. Joo, Hervan taisi varoiteta näistä asioista. Hervanta räjähtää ensimmäisen. Käsittämätön. Ei tännekään kyllä kuulu mitään. Haukiluoma räjähtää toisen. Monkikoloni, mutta eihän me periaatteessa tarvii enää noita monkikoloneita. Mä nyt voisin käydä pyörähtään siellä kuitenkin. Reject humanity, return to monkey colony. Voi että. Kattokaa, tuo kuu on kivan näköinen tuolla. Hirveän siisti, kun näkyy nuo kaikki tuollaiset niinku. En tiedä, onko se jopa asutettu. Onko tuo kuu, onko se planeetta? Mä en tiedä. Onko se asutettu? En tiedä. Paroka apinat! Paroka! Ui, mikä väistö! Ui! Ne oli tässä ne apinat. Mulla on noin kauempana. Huhhuh. Melkein tapahtui jälleen kansan murha. Kattokaa niitä apinoita, kun se pöijä. Se sai onneksi vaan, se melkein sai makoon päällensä, mutta onneksi se sai vaan kuraa päällensä. Oli onni onnettomuudessa. Ei käynyt sen pahemmin poloiselle apinalle. En ole mikään murha, en todellakaan. Kato täällä peli, minkä tuli taas omista, mutta en ole vielä pelannut. Nyt ehdottomasti, hei Sigdu. Tee itsellesi palvelus, ota jossain vaiheessa aikaa, pistä Mass Effect tulille. Et tuu katumaan, tai yksi parhaimpia peleikin. Hyväksyn sen vastauksen, että varsinkin tämä ensimmäinen saattaa pelillisesti olla vähän sellainen, että ei tämä nyt oikein tunnu hirveän hyvältä. Sitten huolimatta puske läpi, tarina on kultaa, hahmot on kultaa. Ja sit niinku, mut kyllä sä tollasena roolipelimiehenä, niin kyllä kolahtaa. Ablative coating ja proton rounds. Ja sit lähdetään sinne meidän viimeiseen määränpäähän. Eli anomaly. Lähdetään vähän niinku south eastiin, eli vähän niinku tonne päin. Kiertään tää tästä. Hei! Lopettakaa nyt. Apinamurha kuulostaa Hollywood-leffalta. Mä en sano, että mä menisin katsomaan, koska mut leimataan taas tästä jossain. Ykkösessä on mun mielestä paras fiilis. Siis mä tykkään, että ykkönen on mulle. Se on trilogian paras osa kyllä. Mun on hirveän hankala ehkä näitä listaa mitenkään silleen niinku paremmuusjärjestykseen just sen takia, koska mä koen tän niinku yhtenä tarinana, mutta mä jotenkin tykkään tästä vähän kömpelöstä, vähän chunkista gameplaystä. Tää on eniten sellainen niinku roolipelimäinen kokemus mulle. No tosi makea näköinen tuo planeetta tuolta tai tuo. Se näkyy, siellä olisi niinku kaupunkeja tai jotain, en tiedä, jotain siellä näkyy tuollaista. Tää on muutenkin hirveän siisti tää planeetta itessään. Tällainen viher planeetta. Ovalle kanssa terveys. En ole koskaan kiinnostunut Mass Effectistä. Parempikin ME on olemassa. Nyt tää on joku ME, mitä mä näkkiseltään tunnista. Katsottiin tuossa viikko takaperin kumppanin kanssa Extended Lotrit, ja on mahtava nähdä, miten hän hurahti tuohon maailmaan. Nyt alkoi testailla, Lotro on nice. Tuo on oikeasti tuo ylivoimaisesti parasta. Saat jonkun ihmisen aivan pestyä johonkin siihen, johonkin sun omaan kulttiin, niin se on mun mielestä aivan ylivoimaisen upeata. Ylivoimaisen upeata kyllä. Mä nyt en halu liikoi mitenkään. Yes, vittu mako on parasta ikinä. Siis parasta mitä housut jalassa ja ilmahousuja, ilman jalkoja voi tehdä, on ajaa makolla. Ehdottomasti. Mullahan tällä hetkellä ei housu jalassa ollenkaan. Ja tää mä vaan nautin tästä. Tää on ylivoimaisen hauskaa. Siikakkaan se menee. Mako! Parempi gameplay kuin Sky on ehdottomasti. Skyrimin gameplay onhan sysipaska. Se on kiva kävellä, mutta that's it. Mut hyvä peli se. Mä menen väärään suuntaan, mä menen tänne vasemmalle. Mako versus Skyrim hevonen, kumpi voittaa? Luodeko laittaa Elden Ring hevonen vielä, koska sekin menee aika hyvin mun mielestä paikoista. Mut sanotaan, että jos Skyrimin hevosessa on rakettimoottori perässä, niin sit se saattaisi voittaa kyllä Mako, mutta Mako on aika kova.
Ja tätä on hauskimpi ajaa, mitä Skyrimin hevosta. Näin. Niin, siis mä nyt en uskalla liian isoja asioita maalata tällä hetkellä seinille, mutta mä tossa vähän ehkä vihjailin sillä tapaa, että olisiko tässä niinku, olisiko tässä henkilö ehkä kiinnostunut tutustumaan Bloodbornen loreen. Ehdotin sellaista, että mitä jos mä pelaisin Bloodbornea ja yrittäisin selittää siitä loresta kaiken. Ja kun hän on katsonut mun Elden Ring-striimejä, ja hän on kiinnostunut tosi paljon, niin kuin, ei pelinä kiinnosta itsessään sinänsä, mutta se maailma ja lore kiinnostaa. Ja mun mielestä Bloodbornessa kuitenkin on ehkä varmaan Fromin peleistä kovin lore. Niin tässä saattaa olla sellainen potentiaalinen, että sä ehkä niin kuin viikonloppuna rupeaisin pelailemaan Bloodbornea ja hän koittaisin selittää. Broken Ruin, Recover. Tyylikkä näkön. Pääsis vähän fiilistä. Kato sieltä. Suora. Hei takasin. Mysterious Globe. Examine the strange Prothean artifact reveals a small, irregularly shaped sloth on the underside. It looks as if some wood fit some kind of oddly shaped key or trinket. But where such an object could be found is a mystery you are unlikely to ever solve. Okei. Okay. Se oli siinä. Onko tää nyt retourdu Normandy? Täällä ei ollut mitään muuta kuin tää apinakeissi. Se mammut. F. Yes. Sanoiko joku Bloodborne lore? Jep. Jep. Merkkari muistaa kaiken. Jep. 100% tulla. Eikö täällä oli jotain tyyppejä täällä viemäreissä, ja sit ne löysi jotain verta, ja sit ne sen rupes tota noin, niin, ja sit ne löysi muinaiset jumalat, ja muistaakseni sen jälkeen, oisko ollut jotain, että sinne tuli hirveästi sit silmiä, ja sit mä loppupeleissä Mikolas oli vaan, ja sit se oli se baby Margot siellä, ja jotenkin näin se meni mun mielestä. Mystery key use cannon. Mun mielestä tykki toimii ihan aina. Sitten lähdetään hei päätehtävän pariin. Päätehtävän pariin kanssa. Kyllä ne on köytetty penkkeihin niin isosti, ettei siellä ei paha oloa tuolla makon sisällä tunneta. Herkuleksesta pois ja sukelletaan Ferokseen. Tervetuloa päätehtävän pariin. Ja sit lähe. Voi vaan spoil. ASMR-kanavilla Bloodborne lore-videoista. Tulee tapahtuun kyllä. Mun pitäis oikeesti tehdä sinne asioita. Mua harmittaa, mun on pitkään halunnut tehdä, mutta mulla ei oo valitettavasti ollut aikaa. Ei ollut aikaa, mut haluaisin ja tuun tekemään ehdottomasti kyllä. Mä tossa sain satukirjan lainaa ja mä mietin, että mä voisin lukea jonkun sadun sinne. Mulla on sellainen visio, että mä menisin Skyrimin pohjoisrannalle, missä aallot liplattaa tosi kivasti rantaa vasten, ja sit mä lukisin jonkun Logan Paulin Oma planeetta. Mitä nyt vittu? Lukisin ASMR-sadun sinne. Samalla kuin meri lyö vasten rantakalliota. Se mun mielestä kuulosti sellaiselta, että se voisi olla ihan hauska. Exogeny Corporation has founded a pilot colony of Ferros to explore the Prothean ruins that blanket two-thirds of the planet's landmass. The atmosphere is fouled with the dust. Terrestrial travel is hampered by crumbled debris dozens of meters deep. There are indications that Ferros was a much colder world in the past. Ferros has two large moons, Orcan, the Further, not father, and Vardet, not Vader, who is also father. Voisi tässä nördi boyfriend, ei kyllä se ole liian kiusallista. Kyllä musta ei ole mitään muuta kuin nörtti, jotta ja vähän kiusallisuutta. Ehkä voi jonkun se janoanson. Saisipä tehtyä janoansoi kyllä. 2078 löydetty, 300 asukasta, se on kuin Pietarsaari. Exogeny Building on siellä, kuule. Yksi kierto on 3,2 maan vuotta. 80. Mikä on maapallon radius? Päivän pituus on 30
melkein voisi ottaa 30 tuntia kyllä tänne. 10 astetta. Vähän sellainen Suomen kesä siellä jatkuvasti. Logan oli kaasujättiläinen koko ajan. Oliko Feroz se, missä oli? No kohta me nähdään. Vittu, kun mulla enää täällä vaan jotain tällaisia... Mä syön nää nyt kaikki. Ei, ne meni pöydälle. Voi farsi. Noniin. Noniin. Mä ties. Ei vittu, tää murenee vaan pöydällä. Mitä mä teen? Mun viimeiset vinegar-nutsit levis tähän pöydälle. Kun täällä vaan pelkkii näitä murui. Chatti, tää oli ihan käsitön farssi. Käsittämätön farssi. Ihan älyttämätön. Lopeta mustikka nyt. Lopeta. Lopeta heti ja sanoo, kissa älä tuu ströbelöimään sen, kun täällä on nutseja nyt ympäriinsä. Ei kuulekaan, sanonko mä sulle nekku koskaan, hei. Kattokaa tätä. Mii. Mulla oli vinegar, salt and vinegar nuts. Chili nuts. Oli hyvin. Ne kuuluu oikein mukavaa maanantaita. Kissa, sä oot nyt television edes. Mä en valitettavasti näe täältä. Voitko heittää se häntäs helvettiin siitä? Joo, tosiaan. Voitko... Mii. Cody Rhodesin pallo. Voi vaan spoilata hurikaan. Voi luoja. No niin, ei tarvi sitäkään showta kattoo vissiin. Tommi sai pisteitä! Hyvä Tommi! Ei, kyllä mä näin sen Twitteristä. Ja Tommi sai pisteitä. Menkää töihin, partipilkkaas loistava. Hei, minähän olen töissä. Tässähän ei ole Normandin juttelua mun mielestä niin kuin tässä välissä. Sanonko nää tästä Feroxesta mitään? Mä koitan Jokerille jutella. Commander, something you need? I have to go. All right, I have to go. Okay, Shepard, no, whatever. Millähän porukalla me lähettäis? Olisiko ole Liara? Haluanko mä ottaa Vrexiin messiä? Meillä ei ole tekkiä yhtään, jos me lähdetään täällä. Liara ja Kaiden. Vittu, kun mä saan vaan hirveät flashbackkejä Kaidenista, kun Tikrun pelailussa kaatui koko ajan. Mä laskin, mulla oli sellainen kello pyörimässä, niin mun mielestä Kaiden oli, se oli enempi tajuton kuin tajuissaan. Kaaduin portaissa, nilkka naksahti niin törkeästi, että näkö meinas. Mitä helvettiä? Sitten kiipesin takas himaa laittaan tuki sitä ja ei kun ulos ehtii lähiluennelle, ettei tipu kurssilta. Ai saakeli viet. Tässä nyt ei ole maanantai lähtenyt kyllä hirveän vahvasti käyntiin. Tsemii sinne hirveästi, kun pääset luonnolta, niin jalka pystyy jonnekin ja kylmään hirveästi. Mutta kun tuo tekki vähän kiinnostaa, että me saataisiin asioita auki. Ei tuo nouse tosta sen enempää kyllä. Se on samalla tasolla. Joo, kombatti vaan kasvaa. Sitten jos ottaa... Miten jos Liara ja... Mutta sitten taas tuo Ashley. Ashley ja Tali. Eikö tää ole aika hyvä? Ja mun mielestä ne uniikki. Vaihtaa mun nimimerkiksi Tommin perjantai-painissa voi juonta ja sitten huudata. Tommi sai pistipetsit osuun kohdalla, se on just näin. Lähdetään kuule Ashleylla ja Talilla. Tää on meidän kombo. Onneksi on kakkuu ja jäätelöä kotilla Herran Jumala ja pullaakin vielä. Vielä kuin punaa vielä. Oli mamman synttäri teille, niin löytyi. Nice, no niin. Sinne kuule mamma Nekulle ja mamma Valtsulle oikein hyvää syntymäpäivää sinne. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Itelläs on dekki, cool. Ja 43 pistettä Ashley Williams. Ei vissiin hetkeä Ashley. I'm not racist. Williamsia käytetty.
43. Wow. Ashley sai muutaman pisteen. Okei, varmastikin lähdetään immunity, ainakin tarvitaan sitä. Ja musta tuntuu, että jopa advanced immunity asti. Ainakin. Assault training. Me saadaan adrenalin boosti, mutta eikö tää muuten nosta sitten vaan weapon damagea ja healthia? Weapon damagea, joo. Mutta tää tulis heavy armori. Otanpa se auki meille. First aid ehdottomasti auki. Heavy armor auki, jep. Ja shield boosti auki. 33 pistettä. First aid, avataan se aina advanceen asti. Assault rifle, avataan se. Snipperiä sä et välttis tarvi, mutta advanced overkill sen sä tarvit kyllä. Mun mielestä mä vois melkein jopa ton heittää master immunityyn, koska tuo on niin helvetin hyvä. Sut, adrenaline bursti. Pistoleja sä et käytä. Se on lupaus. Snipereit et käytä. Vaikka assassination olisi kyllä ihan kiva. Weapon damage. Olisiko vaan assault rifle? Master overkill lyödään sinne. 11 pojo. Olisiko first aid ehkä kuitenkin? Sen shield boosti. Tarkoittaako tämä restores 50% of your shield per second? Niin tarkoittaako tämä Ashlyn shieldei vai mun shieldei? Että onko tässä tavallaan, niin kun, että jos sun tiimiläisillä on joku tällainen perkki, niin se vaikuttaa suhun pelaajaan. Tommi sai pisteitä! Ashley sai pisteitä. Tuo melee damage increase on mun mielestä vähän ehkä jopa, kun ei sitä hirveän tuu käytettyä. Ja samaten tässä, että kun tää nostattaa niin kuin paljon first aid, tai paljon niin medikeeli antaa hipapisteitä, niin vaikuttaako se siihen silloin, kun mä käytän, koska eihän nää osaa käyttää medikeeliä, niin silloin kun mä käytän, niin jos meillä on Ashley, niin se antaa meille enempi juttuja. Tein parhaan smoothien tähän mennessä. Kaurajuomaa, kaakaojauhetta, mustikka ja banaani kuulostaa helvetin hyvältä. Helvetin hyvältä, koska ensinnäkin niin kuin mustikka toimii kaiken kanssa ja banaanisuklaa todella hyvä. Todella hyvä. Ova kyllä. Ja mustikka toimii kaiken kanssa, se on just näin. Musko mä lyön... Assaultti on täynnä. Olisiko se first aidin sit kuitenkin? Meillä itseasiassa taitaa olla... Ehkä mä lyön sulle combat armor. No siis tämähän me saadaan kaikki täysille. Mitä mä tässä mietin? Chatti. Mitä mä mietin oikeesti? Saadaan kaikki täysille, jes. Talillahan ei ollut sittenkään. Ei, on sulle first aidin, no niin. Ja Johannes Shepard. Se oli siinä. Johannes ei vitohon. Joo, ei ruveta pilkkoa mustikkaa siellä kuitenkaan. Se ei mun mielestä ole missään nimessä reilu ketään kohtaan. Kun mä en ihan tarkkaan... David Al-Talakani. Mä en ihan tarkkaan muista tätä mestaa. We saw your ship. Fadden wants to speak with you immediately. Why? What's so important he needs to see me right away? The Geth are making another push. Fadden is preparing our defenses, but he needs your help. Please, up the stairs past the freighter. Ei, se lintsu... Ai, saatana, ja suojiin mennään. Tuliko se shield sieltä? Pääse joku siihen piiloon nyt vauhilla. Jälleen kerran otetaan suhun lifti. Kudish! Ja mä nyt käytän sen warpin, katsotaanko tää... Eihän se räjähtänyt. Kuka? Voiko joku bänni Cyberpunk? Se on lisää. Voi vittu nää master gearit. Tää tekee tästä liian helppoa tästä elämisestä. Et trovi siihen. Kudish! Ja sit vaan kuule. Näin. Hyvä, hyvä. Sieltä tuli lisää gettei. Me edetään. Ja perässä. Älä mene sinne asti. Mene siihen. Hyvä. Nyt on tilanne päällä. Pääsekö siihen joku? Go! Aivan hirveä tilanne tääkin. Okei, okay, me saada enää kyllä. Se liikkuu se laatikko. Noni, hyvä. Kiitos. Saanko me nostettua joku sieltä? Ei varmaan. Lifti. Ei se liikkuu.
ja osu sinne. Siellä räjähti joku. Toimii hummus, ei välttämättä kannata syödä sitä steikkiä. Mitä? Ei nyt mitään ruveta mitään steikkiä tässä mässäri menossa. Okei, aika ottaa snipperi. Kyllä putoo. Kyllä putoo. Herra Jumala. Kuka etenee? Tali etenee. Hyvä. Tästä. Se on sniperi, tali mene piiloon. Väärä nappi. Ashley, mene sinne. No kuka sinne on menossa? Menkää nyt joku sinne. Miks? Mitä te olette kaikki siellä samassa? Minkä takia kukaan ei kuuntele mua? Kdish. Siihen piilo, okei. Okay. Te olette kaikki siellä. Kun sä meet siihen. Ottakaa nyt, mun täytyy. Miten tää toimii? Joo, hyvä. Mä en saa visuaaleja siihen ollenkaan. Koska nuo snipperit on edelleen kyllä sellaisia, että... Uskakaa sinne vaan. Miten he can't get there? Eihän se kun juosta sinne. Tiedätkö mitä mä teen? Mä teen isoja pelejä. Mä luotan tähän. Mä otan hulikon käteen. Mä otan barrierin käteen. Tää käyttöön. Mä pusken sisään. Mä oon vanguardi. Ja eihän se kun mennä. Eihän se kun mennä. Se on siinä chatti. Koska siis... Okei, sä liikutat sitä. Sä liikutat sitä. Tuo melee. Tosta vaihtaa asetta. Onko X sit niinku... C? Eiku C käyttää mun mielestä medikeeriä. Okei, eiku siis C on se, että tulee mun luokse. Ja X-säkö on se, että molemmat targettaa johonkin. Kuulee elämä. Okei, nyt mä oon mukana. Joo, en mä ymmärrä näitä komppaneita. Ne yrittää parhaansa, mutta eihän siitä tule yhtään mitään. Mä nopein voisin katsoa itseasiassa niinku equipmenttiä. Et onko meillä esimerkiksi Ashleylle mitään parempaa tarjolla? Kattokaa, on. Todellakin on. 273, 294 pistä breakeri siihen. Jota uudet upgradeit tai nuo upgradeit mukaan. Hulikkoa sä et käytä, katsotaanpa armoria. Sä osaat käyttää heavy armoria nykyään, joten... Eikö se on varmaan Predatori? Predator ja Scorpioni on täysin sama. Miltä näyttää Predator? Se näyttää tollaselta, miltä näyttää Scorpion. Eikö löydä Predator? Sit on Hydra. Okei, ihan niin hyvä. Titani. Ei oo. Ursa. Ei oo. Niinpä kiss. Joo, otappa se vaan siihen, cool. Ja. Damage protectioni. Ehkä jätät sen. Ja tota... En mä oikein tiedä, tekeekö AI tällä. Käytät sen. Ja otetaanpa sulle vielä sitten tähän assault rifleen, katsotaan, koska täällä on niin, meillä on parempaa protonia. Sulla on kiinni mikä siinä? Sulla on... Onko siinä Kryo 7? No antaa olla, ei mua kiinnosta. Overloaded shieldit eka veksi, sit liftiä, warpia, boom. Nyt mä otan takkin ja olen hiljaa. Siis oliko sillä shieldi päällä vielä? Sekö esti tän? On tallennuksen. Okei. Okay. Tänne ei kyllä päästy ollenkaan. Halo? Miksi tää on muuten näin pimeä? Täällä oli käytävä, chatti ei nähnyt tätä. Ei hitto, täällä oli näitä lentäviä tyyppiä, näitä. No muista, että oliko Ferossi se, missä on se kasvi? Ei saa spoilata. Onneksi mä tiedän, että se on täällä. Nyt on talilla myrkyty. Hyvä. Onko sittenkään? Ashleyllä sanoi ennen kuin on oikeesti. Ennen kuin oikeesti on.
Okei, vastaan tän. Who are you? You're human. Head to the tunnels. Make sure they're secure. But what if I find Geth there? Mitäs mä juttelen sulla? Greta Reynoldsil. Ryan Reynolds, joku kumppani. Steikistä toi varppi toimii kunnolla vasta kun shieldit veks. Siis mikä ylempi. Pilkkomista tuli mieleen Disney Plus Fresh-elokuva. Kannattaa katsoa. Sebastian Stan tekee mainon roolisuudessa. Onko se liittyykö se siihen steikkiin? Huome ei välttämättä kannata syödä steikkiä samalla. Ai jaa. Glad to see some soldiers. Sebastian Stan. Voi vaan jutella kikkelinsä kanssa. Seppa. Ledra. Ei tapahdu. Metsi pitää huolen siitä. Mä aktivoin tämän konsolin tästä. This work must be completed. The Geth can't be allowed into the heart of the colony. They're coming. They just keep on coming. Stop the Geth. Mä yritän pysäyttää. Mihin meidän piti mennä? Täältä pääsee, tää vaan kiertää tonne, eli sieltä ei varmaan pääse. Eli varmaan tonne sisälle, musta tuntuu, että siellä on jotain juttu. Sinne jotain juttu. David Reynolds! The Geth are mounting another attack. Joo. Olikin hirveästi Reynoldsia, täällä alkoi tulla Ryan jostain. Miss Blake. My headaches are getting better. Kalanta Blake. Stop thinking about the past. Hello, Off-Worlder. I'm glad that we aren't totally forgotten by the rest of the galaxy. Dear, please try to rest. You're not ready to speak. But they should know. I mean, they are very important. Yes. That's better. What's wrong? Is there anything I can do for you? I'm fine. I just need to try to think clearly. It's just a lingering pain from the last attack. I'll be fine. I see no major injury, but something must be causing her pain. Please, just let Paragon pisteitä. Just needs rest. Joo. Voinko nyt olla Hollis Blakeilla? The Geth just keep coming. It hurts so much when I think about what we've lost. God damn it. Siinä oli terminal codex. Eli täältä pitäisi löytyä. Siellä. Faidaan ja Arkelia Silva Martinez. Oh, Commander. I'm glad they finally sent somebody to help us. You're a bit late, aren't you? Arcelia. Sorry, Commander. Everyone's on edge since. Kyllä me varmaan Liaran kanssa mennään tällä kertaa. Oh god, sieltä ne tulee. Protect the heart of the colony. Mistä ne tulee? Mä menen tähän. Ei haittaa. Onko mulla mitään siis? Mulla on... Ei mulla mitään siistiä. Mulla ei mitään siistiä. Mutta onko jollakin muulla jotain? Voit sä antaa sille sinä vaikka... osuuksia. Okei, nyt se... Okei, se kuolee joka tapauksessa. Ei sillä ole mitään merkitystä. Kuka mua ampuu? Lopettakaa! Kuka... Ashley perkele! Separdi tässä! Lopet! Ashley! Mitä hittoa? Lopeta! Vittu näitten kanssa. Mitä sä teet tali siellä? Lopettakaa. No mitä amatöörit on, kyllä nää on kyllä. Okei, mä pusken eteen. Mä tuhoon sun armorit. Okei, ja sen jälkeen mä käytän siihen liftin. Goodish. Joka meni... Mihin mä osuin? Okei, siihen sniperin nimenomaan. Ja sit mä käytän siihen varppi. Ja nyt kysymys räjähtää. Voiko ku bänni Cyberpunk? Sit se vaan putos sieltä suorille jaloille. Mitä nyt helvetin perset? Voitteko? Sieltä tulee lisä. Ampukaa niitä. Ampukaa niitä kovaa. Ei, mitä helvettiä te teette? Ampukaa niitä. Minkä takia sä oot Williamsi siinä? Mee Williamsi siinä. Ei nää tottele mua enää. Tässä on ollut selkeästi liian pitkä taiko.
Taiko. Andromeda museotyydy. Siis kumpi? Rally round. Arkeli ja Silva Martineskö? Eka kerta Andromeda läpi. Tällä hetkellä siinä tuntuu olevan vikittelyyrityksi jokaislämpöllä. Sehän kapteeni Kirkkinä painaa pitkin galaksia. Kaikkia vikitellään, mikä vaan liikkuu siinä. Siis Andromeda on mun mielestä se on edelleen se on pelinä ihan pirun hyvä. Se story en ole loppuun asti pelannut, mutta se ei ehkä ihan kanna. Ja mun mielestä siinä tavallaan pelattiin vähän liian varman päälle asioita. Se on liikaa vähän samantyyppinen kuin trilogia. Mutta pirun hyvä peli se on kyllä joka tapauksessa. Se on hauska peli pelata. Ja nyt, varppi, räjähä. Ei räjä, vittu tää on kyllä. Joko chattiin luottaa? Chatti on se ainoa, mihin sun oikeesti pitäisi elämässä luottaa, ja sä et pysty heihinkään luottamaan. Aivan järkyttävä. Mä en ymmärrä, miten tää on mahdollista. Hyvästi cyberpunked. Ashley sai pisteitä. Hyvä Ashley. Mä otan sen tallennuksen. Minkä takia me ei olla pelattu enempi Mass Effectiä? Miksi meillä on ollut pitkä tauko Mass Effectissä? Tämähän on siis aivan vitun hyvä peli taas edelleen. Niin kuin muistaa sen aina. Mä en tiedä, miksi se tulee aina yllätyksenä, että Mass Effect on hyvä peli. Ihan käsittämätöntä. Niin chatti. Ja tää metsihoito on. Ai. Joltakin lähtis, eikö multa overheatti tuli, joku AI häkkäs mut ihan selkeästi. Pitääkö mun tässä vaiheessa vaihtaa ase? Well, it's... Perkele. Pitäisikö mä käyttää niihin jotain taikoja? Siellä. Käytä siihen lifti. Kudysh, yes, ja hyvä. Ja sit vaan päällä, hyvä. Get trooper, älä ammu minua. Käytän troviin sun. Kdysh! Sinne länsi. Siis onhan tää haulikkohan vitu laiton. Ja me ollaan kuitenkin vanguardi, et mun mielestä me ei jopa pitäis käyttää haulikkoa. Ehkä me käytetään haulikkoa hetken aikaa, tiiätsä, ruvetaan bläsäyttelemään täältä. Tarina noudattelee vähän liikaa trilogia-askeleita ja teemo. Pelimekaniikat taistelussa on kyllä hauskaa ja toimii. Todella liikkuvaista kombattia. Mä tykkään tosi paljon siitä kombatista. Ja mun mielestä siinä on myös ihan hyvä olosi hahmoi. Niillä on kivaa sellaista niinku keskenäistä. If you wish me to follow, I will, Commander. But we are headed the wrong way. Tässä selität. Tää on just oikein. Saatana tuu mua. Mua neuvomaan. Kava. Mikä väärään suuntaan. Tää on chatti muuten väärä suunta. Jotsi. Aivan väärä suunta. Ei tää oikeesti. Kattokaa, putoo vaan haulikon. Saanko sulle overloadi? Sä voit käyttää, ei sulla mitäänkään. Anna mun menemään. Tuo ei muuten, se on sabotakki. Käytä overloadi. Mä voin siinä vaiheessa, kun sulla on nyt vaan käytä varpin sun. Kdysh! Mitä jos joku käyttää nyt siihen? Mitä se on näinpä, jos mä käytän nyt lifti? En tiedä, mitä tapahtuu. Mä etenen tässä vaiheessa. Vittu, kun tää ammutte vaan tuon saatanan kaidet. Ashley nyt... Tän takia Ashley me ei oteta sua mukaan leikkeen, kun sä oot aina edessä. Voit sä mennä... Mene sinne. Hito Ashley. Ammu sitä. Tää on perseestä. MED-vailla on puutostila päällä, kun sun on tullut haaremisimulaattori. Tää aina voi vähän haaremisimulaattoreita suunnitella. Mut joo, Andromeda on, se on mun mielestä tosi hauska peli pelata. Mut sen ehkä tarinallinen puoli. Niin, isoin miinus on siinä, että se on vähän liian safe-betti. Safe-betti trilogiaa nähden, että siinä missä niinku näissä esimerkiksi kollektorit kerää tyyppejä, tekee niistä riippereitä ja huskee sun muita kaikkea sellaisia, niin. Et voi tulla samaan, menkää joku sinne. No niin. Saat taas. Okei,
Okei, Ashley nyt siihen suojaan. Ei tästä tuonut yhtään mitään. Me helvettiin. Kydysh! Niin siinä on taas kettejä, jotka kerää eri roduista tyyppejä ja tekee niistä omia sotilaita. Siinä on tosi paljon sitä samaa henkisyyttä kyllä, mutta... Nyt on kyllä taas Leslie Nielsen taistelu. Samaan aikaan Tali täräyttää mun feissiin koko ajan haulikolta. Voitko Tali lopettaa? Ei tästä tuu mitään. Moratnelle kanssa oikein loistava. Tää on kiusallisin tulitaistelu, missä mä oon ikinä ollut. Herran Jumala, mä sanon teille. Shieldit on kadon. Huhhuh. Paranee loppua kohde ja luo pohjan pirun mielenkiintoiselle jatkolle. Meillähän on suunnitelmissa. Ajan puu yli tästä. Suunnitelmissa saadaan trilogia päätökseen, niin mä vedän sit myös Andromedan. Ja se voi olla, että me aika lailla silleen niin suoraviivastetaan se, ettei hirveän paljon ehkä sivutehtävää. Totta kai hahmojen tehtävät veet. Kuka sä on? Ihan Newsteed. Newsteed. Mitäs täällä teet? Who are you? Kaveri rakee täällä itekseen. You don't wanna go down there. Why not? Out of my way. What's back there? Juontiksen mielestä Force Awakens on ollut paras farsieläin. Sano, että se on tällaista. Ei! Are you okay? What's the matter with you? Just invoking the master's whip helps remind me I'm still alive. Hello? You're here for the Geth, aren't you? You're not the only one interested in those things. I'm going. What do you mean? Who else is looking for the Geth? Not looking for. Jone sille kanssa. Looking to get rid of. They're a thorn in the side of the... Trying to get... This one is no longer fit. We should leave him. Kill him. Can I help? Is there anything I can do to help you? Do you even want help? Help me? No. No one can help me now. I'd rather die fighting. Tell me more. Minkä takia? Tell me more. Fighting. Fighting what? Kissa läpiit. Not that kind of fight. It's like running through a thorn bush. The more you struggle, time's up. Company's coming. Miks mä en muista tällaista ollenkaan? Ask him about the... Watch out! Behind us! Suoja ei oo. Nyt ei oo suoja. Nyt on paha pari. Onneksi kerkesi viime hetkellä piiloon. Viime hetkellä meillä on shield enää ollenkaan. Käytä lifti siin. Kudish! Met! Niin mä taisin olla vissiin stasiksesta jossain vastaavassa. Käytä AI hacking. Kulta vaan putoa. Onko se kuollut? Se on kuollut. Niin se toinen meni. Me melkein kuoltiin tossa äsken. Uhuh. Täällä on edetty. Ollaan. Täällä on kuulla lopputekstit kohta tulossa. Peli on liikin läpi. Niin mä en muista yhtään mitään tollasta tyyppiä. Tollaista tyyppiä en muista ollenkaan. Tali on taas jonkunnäköisessä pöpössä. Ja miksi tää on näin pirun pimeä tää paikka? Tohon tallennuksi. Kamala, me ollaan 8 nauhoitettu. Tiedätkö mitä mä uskon? Mä uskon siihen, että tähän on hyvä lopettaa tämä jakso. Nähdään seuraavassa jaksossa samassa Mass Effect-kanavalla samalla Mass Effect-aikajanalla. Mass Effect.